Äsken julkistettiin tulevan hallituksen ohjelma. Sitä oli julkistamassa hallituksen johtokolmikko Juha Sipilä, Timo Soini ja Alexander Stubb. Jo etukäteen oli selvillä, että hallituksen ohjelma pohjautui erittäin tiukkaan taloudenpitoon ja siihen, että velkaantuminen katkaistaan vaalikauden lopulla. Tuo velkaantumisen katkaisu edellyttää varsin järeitä säästötoimia, leikkauksia. Leikkauksia, jotka kohdistuvat kaikkiin suomalaisiin, aivan kuten tuleva pääministeri Juha Sipilä totesi. Mutta on välttämätöntä, että saadaan velkaantuminen kuriin, mutta samanaikaisesti tulee suunnata katseet tulevaisuuteen ja tehdä panostuksia, jotka kääntävät Suomen taloutta kasvuun ja nostavat työllisyyttä ylös. Mielestäni tuossa hallituksen ohjelmassa on hyvin vahvoja painotuksia juuri kasvun ja työllisyyden suuntaan. Tavoitteena on työllisyysasteen nostaminen 72%. Se on kunnianhimoinen tavoite, se on yli 100 000 uutta työpaikkaa vaalikauden loppuun mennessä, mutta jotta me pystymme tämän hyvinvointiyhteiskunnan palvelut turvaamaan, terveyspalvelut, koulupalvelut, ikääntyvien ihmisten palvelut, se edellyttää että entistä useampi meistä suomalaisista on työssä. Hallitus on valinnut selkeästi tällaisen työlinjan. Monet uudistukset tähtäävät siihen, että työn antaminen, työn tekeminen olisi kannattavaa. Verotuksella tuetaan myöskin työn tekemistä. Samalla huolehditaan siitä, että työnantajien palkan sivukulut eivät kasva. Se on täältä EK:sta myönnettävää, että tuolta osin linjaukset ovat erittäin oikeansuuntaisia. Nuo säästöt ovat varmasti kipeitä ja kohdistuvat monille aloille. Luonnollisesti, kun puhutaan kasvusta ja tulevaisuudesta, niin varsin mittavat koulutukseen kohdistuvat säästöt huolestuttavat täällä EK:ssa. Mutta ne ovat varmasti väistämättömiä, mutta samanaikaisesti on sanottava, että hallitus kohdistaa esimerkiksi digiopetukseen merkittävästi lisää voimavaroja. Tavoitteena on, että suomalainen koululuokka olisi maailmalla ihan etujoukoissa ja tämä on hyvin välttämätöntä, koska digitaalisuus tulee läpi kaikkien toimialojen, muovaa kaikkia ammatteja ja jos me otamme siinä tämmöisen johtoroolin, niin se tulee varmasti tarjoamaan Suomessa lisää työtä ja työpaikkoja osaamisen kautta. Edelleen hallitus panostaa biotalouteen, kiertotalouteen, uusiutuvaa energiaa siihen, että raaka-aineiden säästeliämpää käyttöön kannustetaan ja motivoidaan ja samalla parannetaan ja pelastetaan ympäristöä. Äärimmäisen tärkeitä asioita, että ympäristöä parantamalla luodaan uusien innovaatioiden kautta uusia työpaikkoja. Näitä linjauksia on syytä tukea. Kaiken kaikkiaan verotuksella on tärkeä rooli tässä hallituksen ohjelmassa. Varmasti aina voidaan sanoa, että lisääkin olisi tarvittu. Siellä on myönteisiä yksittäisiä asioita, kuten esimerkiksi yrittäjävähennys, tärkeä viesti yrittäjille. Tulolaille jaon erittelystä luovutaan, tällä kannustetaan pääomasijoittajia kannustamaan uuteen kasvuun ja startup-yrittäjyyteen. Mutta ennen kaikkea työn verotuksen osalta ne linjaukset, joissa työn verotusta kevennetään vuosittain tehtävillä inflaatiotarkistuksilla sekä työtulovähennyksellä, joka kohdistuu pieni- ja keskituloisiin. Uskoisin, että nämä veropäätökset kannustavat meitä työmarkkinajärjestöjä tekemään työllisyys- ja kasvusopimuksen osalta sen kolmannen vuoden ratkaisun äärimmäisen maltillisella palkan korotustasolla. Iso kokonaisuus on niin sanottu yhteiskuntasopimus. Hallitusohjelmassa kerrotaan, että hallitus tekee heinäkuun loppuun mennessä esityksen työmarkkinajärjestöille yhteiskuntasopimuksen tekemisestä. Tuo sopimus koostuisi selkeästi 5% niin kuin yksikkötyökustannusten kilpailueron kuromisesta kiinni suhteessa meidän kilpailijamaihin. 5% parannus suhteessa kilpailijoihin. Sitä hyppyä hallitus ilmoittaa tukevansa merkittävällä noin miljardin suuruisella työn verotuksen keventämisellä. Ja kun vielä todetaan, että yhteiskuntasopimus toteutuessaan estäisi ehdollisia säästöjä noin 1,5 miljardin edestä, niin mielestäni meillä on nyt äärimmäisen hyvä syy
hyvin vakavasti edistää tämän yhteiskuntasopimuksen syntyä. Eli otetaan kilpailijamaita kiinni ja tehdään työllisyyden ja talouden käänne, tuetaan työn verotuksen keventämistä, jota hallitus on siis ilmoittanut tekevänsä, ja kolmanneksi vältetään kipeitä säästöjä. Nämä kolme syytä nyt vähintään edellyttää sitä, että tuohon elokuun 21. päivä on tuo määräaika työmarkkinajärjestölle kertoa kantansa, niin nyt pitää ponnistaa eteenpäin. Kaiken kaikkiaan voi sanoa, että hallitusohjelmassa on vaikeita kipeitä asioita, mutta samalla myöskin tulevaisuuteen uskoa luovia päätöksiä, mutta kaikkein tärkeintä on se, että hallitus myös toimeenpanee nuo asiat ja uudistukset, koska se on aivan keskeistä ja uusi hallitus on puheenjohtaja Juha Sipilän tulevan pääministerin johdolla ilmoittanut, että hallitus panostaa juuri tähän toimeenpanoon, että asiat myöskin toteutetaan ja tässä vaiheessa meidän on syytä tähän uskoa.